tosiaankin Korisliigan paras kotimainen pistemies reilun 20 pisteen keskiarvolla, mutta törmää siinä Simeon Carterin torjuntaan, saa kuitenkin kolmosen ilmoille René Rougeau, joka Cameron Jonesin ohella toista kertaa jo kauhajoen riveissä, ja siinä Carter palloa voimalla kaksin käsin alaspäin. Ja nyt siis toista kertaa Kauhajoella Suomen mestari keväältä 2019. Ja hyökkäyspään levypallossa Simeon Carter ei saa pyrinnön. Anteeksi, René Rougeau. Rougeau. René Rougeau. Rougeau. Maltilla pelaa Kauhajoki. Ja purkaa kerta toisensa jälkeen Tampereen pyrinnön paikkapuolustuksen. Kantonen. Rougeau. Jones. Hiukan onnekkaastikin. Carter. Näkee korin alla René Rougeaun, joka hassutti siinä puolustajansa. Kantonen. Voiko se helpompaa olla? Voiko se helpompaa olla? Pallon pyöriminen on aika mielenkiintoista. Hän laittaa siihen sellaisen sivukierteen. Tässä ei kierteitä tarvita. René Rougeau kiertelee korille. Niilillä, tosin Kiisillä painoa tuollaiset 40 kiloa vähemmän. Kantonen. Se on hela. Hela hommia. Mutta René Rougeau seuraa, jotta hyökkäyspää levypallon. Severi Kaukiainen tullut sisään. Rougeau. Sinne. Renkaan päälle. Raudan päälle. Simeon Carter pelaa lyhyen karhubasketuransa parasta ottelua mielestäni. Omea suoritus René Rougeau. Skinner poppaa Rougeau, parkkeera Rougeau vastaan Darko Kelly. Rougeau lähtee työskentelemään, pyörähtää päädystä, vippaa pallon ilmaan. Hieno puolustus ja keos Darko Kelly, mutta jälleen kerran karhubasket hyökkäyslevy pallossa. Tuo tägääminen toimii, vaikka tuo nyt oli enemmän se, että ajoitettiin vain estelyitä vastaan. Seagull 7-6 johtoon. Kantonen, Rougeau, Carterin screeni. Rougeau ilmoje teille, Simeon Carter. Ai että, Nikkarinen itse, no Rougeaun vuoro! Kaukiainen katselee sisään, siellä ei Peltonen ole auki, siellä on mismatch-tilanne, kun Mervala joutuu isompaa peltosta puolustamaan. René Rougeau voimalla läpi. Tanner kömisee. Olemat avaus viisikolla jatkoivat. Innamaa kovaa korille. Ei tipu. Marttinen ensimmäisenä tippaamassa levypalloa, mutta ei onnistu. Sen jälkeen pallo päättyy René Rougeaun ehmeisiin käsiin ja tämä niitä käyttää. Katselee sisään, jonne Carter leikkaa. Brown ottaa kuitenkin suoraan ajan korille pois. Kaatuva hyppyheitto Carterilta ei tulosta. Rougeau tippaa levypallo sisään. Kenties paras tai no voi sanoa paras hyökkäys levypallon joukkueemaa. Tilalta pallo karkaa. René Rougeau. Hattunalla. Petri Virtanen reagoi tähän aika lisällä. Crawfordin kolmonen teki hyvää, mutta muuten tuntui, että lumipallo saattaisi alkaa pyörimään väärään suuntaan. Ja McKnight Crawfordille. Jälleen McKnight. Tämä korja kohti. René Rougeau torjunnassa ja lopulta Christopher McKnightin kädestä pallo yli päätyrajan. Pallo on kuorelta Kauhajoen päätyrajalla. Lähelle pitää päästä ja siellä on tällaisia René pakissakin homma toimi. Rougeau sisään. Siellä Jones ja nyt Jones pääsee irti Mattilan painon. Brown hakee sisältä asemaa sille pallo toimitetaan. Karhulait uhkaa tuplalla. Sen jälkeen Rougeau riistää. Nyt on René Rougeau vauhdissa. Jones, Rougeau. Ei onnistu. Hyvä asema McKnightilla. Mervola ei saa pidettyä pallosta huolta ja Carter käyttää innamalla. Sen jälkeen Cam Jones kolmoseen ja 15 pinnaa nyt ero. Jones tekee niin sanottua early workia, eli pitää siinä Carterin kaukana screeniä tekemästä.
Rougeau vastaan Mervola. Ja René Rougeau onnistuu. Auki jäänen pallossa. Skinner odottaa, että Jones tulee pelivälineen noutamaan. Jones Rougeaulle. Tämä hyökkää. Ja siitä René Rougeau pistää julisteeseen entisen joukkuekaverinsa Christopher McKnightin. Kohenee. Jones, Innama, lähtee haastamaan, antaa Kaarelle, sieltä lähtee Rougeau ja ottaa tuon heito tyylikkäästi kolkkipohjaan. Levypallo ja sitten mennään toiseen suuntaan. Ja Karvonen väkisin ajaa loppuun asti. Saa siitä itselleen pallon, Rougeau siinä käy riistämässä häneltä sen pois. Mutta nyt oli Karvoselta hyvää päättäväisyyttä tässä näin tilanteessa. Jones, Rougeau, kolmonen ilmaan. Ja sinne se menee. René Rougeau tyylikkäästi kolmonen säkkiin. Ja sitä kautta jälleen ero 18 pisteeseen. Lahti ottaa aika lisän, kun 2.31 on taukoon matka. Lähtee hyökkäämään. Sieltä tulee kuitenkin Rougeau. Torjuu Luke Marttinen. Siinä oli puolustamassa ja Rougeaulta erinomainen apu tuohon tilanteeseen. Belgialainen tänään siis päävastuunkantaja Pieti Poikola. Tuli jo syksyllä 2018 Kauhajoelle on Suomen mestari, niin kuin on René Rougeaukin, sekä Rougeau että Cameron Jones. Ja saman tien onnistuminen vastapäädyssä René Rougeau. Barnes suoraan Rougeaun torjuntaan.